Sanotaan 3. lähtöerävideo.fi lähtöryhmä on lämminverisille 2100 metriä on käsiilman mukainen. Lop niju totoseksi vms PLC sista avdeling toto fyrä stredje tjörs programmeelikte. Lähtö on liikkeelle starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 Rockin laava kiitolaukalla liikkeelle. 5 Angel Valley hakee johtopaikan. 6 Greenfield Oliver sen rinnalle. Tämä kaksikko vauhdilla ensimmäiseen kaarteeseen. 1 Somoli Bowl tulee sisärataa seuraavana. Hylätään 3 Rockin Love, Hannu Korvi, pitkä laukka. Hylätty 3. Kakkosuosikki 6 Greenfield Oliver hakee kärkipaikan. 5 Angel Valley tulee sen takana. 1 Somoli Bowl 3 sisällä. Suosikki 2 Regent Jet taivaltaa tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä. Kaarrutaan takasuoraan ja avauspuolikassa numerolle 6 Greenfield Oliver 12,0. Ollaan siis takasuoralla 1,5 kerrosta matkaa maaliin. 11 Aqua Solenoi toisessa ulkona. 3. ulkona 7 Benson Killer. 4. ulkona 9 Greenfield Fiona. 5. ulkona 10 Lyric Bruline. 6. ulkona 3. suosikki 12 Aragon Horse, josta seuraa 8 Kenny. Ja 4. Bullard etenee sisärataa viimeisenä aivan porukan hännillä. Etusuoralle ollaan kaartumassa 9. lähdössä Toto 6 vitosen päätöksessä ja 6 Greenfield Oliver jatkaa kärkipaikalla. Sen takana 5 Angel Valley, 2 Regent Jet on edennyt johtavan rinnalle ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 17,5. Vahvasti etenee jo kärjen rinnalla 3.12 Aragon Horse ja 3 rinnan mennään ja vauhti kiihtyy. 6 Greenfield Oliver johtaa 12 Aragon Horse on kiertänyt johtavan rinnalle, 2 Regent Jet on toisessa ulkona, 5 Angel Valley taivaltaa johtavana takana, kaukaa takaa on aloittanut kenissä myös 8 Kenia. Johtava rinnalta laukkaa 12 Aragon Horse ja se putoaa porukan hännille. 6 Greenfield Oliver johtaa, 5 Angel Valley seuraa, 2 Regent toisessa ulkona. 11 Aquassa olen noin kolmas ulkona on 7 Pension Killer ja sen rinnalla etenee 8 Keni. Kolmas puolikas kärille aikaan 15,0 ja lähdetään viimeiselle 500 metrille ja koko matkan on johtanut 6 Greenfield Oliver. 2 Regent Jet on taivaltanut toista rataa ensimmäisenä. 11 Aqua Solenoid kääntää sen takaa kiriin. Kolmannelle kun on 400 metriä matkaa maaliin. Kolmannelle kiriin myös 7 Pension Killer. Näin 1 Somoli Bowl on edennyt toiseen ulos, mutta on vailla kiriväyliä ja kärjessä 6 Greenfield Oliver karkaa muilta. Johtaa parilla 30 metrillä laukkanumurolle 8 Keni takajoukoissa. 6 Greenfield Oliver tyylittelee, on ylivoimainen Toto 6 vitosen päätökseen. Sitten kaukana takana kakkosena tsemppaa 5 Angel Valley. Se on kakkosena ja sisärataa 4 Bullard. Kolmanneksi ylivoimaa 6 Greenfield Oliver. Päätöspuolikas 15.0. 10. lähtö esittäytyy 5 minuutin kuluttua 9. lähdön voittajaseremonioiden jälkeen ja 10. lähdön esittelyn jälkeen autolähtöharjoitus. Yhdeksännen lähdön voittaja on numero 6 Greenfield Oliver tuloksella 15.5. Greenfield Oliver on kyllä aikamoisessa iskussa kerta kaikkiaan tämän vuotensa aloittanut. Viimeksi tuli voitto, nyt tuli voitto ja millä tyylillä. Ootko yllättynyt?
No, en oikeastaan ole yllättynyt. Mä tiesin, että se parantaa, mutta no ehkä tohon metrimäärään, millä se voitti, niin ehkä vähän yllättynyt tällä kelillä. Niin ennen kaikkea tämä keli, mutta kai se on sitten, että nämä tosi urheilijat ei sit siitä välitä, että se on näitä ihmisten homma se kelistä valittaminen. Miten tuo tauko oikein meni? Mitä tuon talven aikaan, kevään aikaa tehtiin? No, 3 kuukautta reenattiin raskasta talvireeniä. Ei se muuta ollut kuin jarrukärryt perässä koko talven. Hangessa rämminttiin ja mettässä ja vähän päästeltiin. Siinä se tärkeä. Oliko siinä havaittavissa sellaista, että vaikka viime kautena esiintyikin edukseen, niin olisi jopa vielä menossa eteenpäin, vai onko tämä tullut vasta starttien myötä ilmi? No ei, kyllä mä tiesin, että talven vaan pääsee treenaamaan terveesti ja justiin voimaa lisää, niin tiesin, että tämä tulee parantaa kyllä paljon. Mites sitten tästä eteenpäin? No, nyt katsellaan seuraavaa starttia. Ei siinä sen kummempaa. No kelpaa starttailla tämän kanssa, säässä kuin säässä. Onnittelut. Kiitos paljon. Tallialueelle tiedoksi, esittelyyn aikaa nyt hieman vajaat 2 minuuttia. 9. lähdön tulojärjestys on 6-5-4. Sex, fem, fyra, ordningsfeld, imol, lop, niu. Seremonia paikalla onniteltavana ravideo.fi lahjoittaman loimi yllään 9. lähdön voittaja, 5-vuotias Runa Greenfield Oliver, jonka uran 10. voitto tulee tänään tuloksella 15-5. Hevosen kasvattaja on Hannu Kaila, omistaa Riitta Siponen Espoosta, Toni Siponen valmentaa, Jukka Torvinen ohjasti. Oikein paljon onnea! Voittaja onnittelemassa Ravideosta Janne Korpi. Uusi laajasti ravitietoa sisältävä Ravimedia Ravideo avautuu perjantaina. Ravideosta löytyvät vihjeet Toto 76 ja Toto 65 lähtöihin, spekulointeja studiossa, asiantuntijoiden kerran sekä talkkari jälkifiilistyneineen ja henkilökuvineen. Ravideo.fi. Tästä vielä kunniakierrokselle Greenfield Oliver ja Jukka Torvinen. Esittelyyn aikaa nyt 1 minuutti. Defileering.